Joo, morjes vaan. Eläkkeellä täytyy kaikenmoisia harrastuksia keksiä ja minäpä olen koettanut opetella kirjoittamaan sulkakynällä. Se ei ole vaikeaa, mutta se sulkakynän tekeminen, se on vähän vaikeaa. Joo, netistä ei ole kovin paljon semmoisia apuja löytynyt yksiselitteistä sulkakynän vuolemista, niinpä olen opetellut sen ihan itse. Ja tuossa nyt näkyy esimerkiksi tuo valkoinen joutsenen sulka, sen mä olen saanut museoviraston entiseltä tutkijalta, ja hän on sen luvallisesti saanut onnettomuudessa kuolleesta joutsenesta ottaa niin kuin muitakin sulkia, joita minulla on. Mutta itse tämä on pitänyt opetella tämä homma ja kyllä se jollain tavalla sujuu. No, näette nyt. Joo, tässä on joutsenen sulka, jonka päästä täytyy leikata noin suurin piirtein puolet pois. Siihen jää semmoinen kouru. Ja sitten sitä päätä pitää kaventaa myös. Muuten tulee vähän liian leveää tekstiä. Eli se pään kaventaminen sen mukaan, minkä levystä suurusta tekstiä haluaa. Ja ihan niin kuin oikein mustekynissäkin, niin sitten tämä pää pitää halkaista. Siihen tulee se, jota pitkin muste paperille valuu. Päämuotoilussa kannattaa kiinnittää siihen huomioon, ettei siitä päästä tule liian terävä, että se sulkakynä liikkuu sujuvasti paperilla. Muuten se ottaa tosiaan kiinni ja se muste, se sitten roiskahtelee vähän mihin sattuu, että hyvin varoen pitää pyöristää myös sitä päätä. Ja sulkaa muotoillaan myös tuolla tavalla, että se on paljon mukavampi pitää kädessä ja päähän jätetään pieni tupsu, näyttää paremmalta. Sitten vaan kastetaan pullon reunaan, voi sutasta pyyhkästä ylimääräiset musteet pois ja sitten vaan kirjoittamaan. Tämä kynä toimii aika hyvin. Hiekkapaperilla mä sitä tulen vielä hiukan muotoilemaan. Tässä on sitten paljon pienempi sulka, jonka mä olen muotoillut jo aikaisemmin. Se on niin pieni, että se on vähän hankala pitää kädessä, mutta sillä saa aika tarkkaakin tekstiä. Ei se ainakaan minun silmääni huonolta näytä. Ja tässä nämä välineet, joita mä olen käyttänyt. Veitsiä, hiekkapaperia ja kaikkea sellaista.